Hyvää iltaa ilmastouutisista. Ostaminen on edelleen erittäin helppoa. Sen kun menet melkein minne tahansa setelikourassa pyörimään. Ilmastouutiset! Tavaroiden ostamisesta aiheutuu suomalaiselle vuosittain 1,3 tonnin päästöt. Jokaisella kulutetulla eurolla on jonkin suuruinen hiilijalanjälki. Selvitimme vaihtoehtoja uuden tavaran ostamiselle. Psst! Ostitko sä jotain tuolta? Ei. Ostitko sä jotain tuolta? Hei, psst! Ostitko sä tuot jotain? Mitä sä ostit sieltä? Pelimerkkejä. Pokeripelimerkkejä. Voisinko mä yrittää ostaa sen saman tuotteen, minkä sä ostit tuolta, niin halvempaa hintaa? Mitä sä oot mieltä tämmöisestä diilistä? Hirveän hyvältä kuulostaa. Mä voin mennä tuohon viereiseen kahvilaan venttailemaan. Että mä olen huomenna lähdössä pois Helsingistä, että jos sillä on merkitystä, niin... Mä teen kaikkeni niin. Mulla on parempi diili. Tää on win-win. Okay. Tää on win-win. No niin, moi niin jo. 20 tuntia suurin piirtein aikaa. Lähdetään nettiin pokerisettiin. Niin, siis sillä on kierrätyskeskus. No tässä on Korven Timo, terve. Hei. Mä tiedustelisin, onko teillä tuotteessanne sellaista pokerisettiä? Ei tällä hetkellä kyllä ei ole. Kato. Ihan täydellinen, saman kokoinen. 5 euroa. 10 kertaa halvempi. Mennään hakemaan se. Meillä on tavara. Oho, no tämähän oli nopeasti toimii. Missä vaihto? Se olisi 5 euroa. No herranjestas, se on kaupan. Marko tosiaan palautti sen aikaisemman pokerisetin tonne kauppaan. Mut mulle jäi tästä vähän shady fiilis. Mähän niinku varastin noilta asiakkaan. Eli käytännössä vein rahaa. Onks tää niinku ihan ok? Juuri saamamme tiedon mukaan kaupan alan liikevaihdosta on hävinnyt yksi Texas Hold'em pokerisetti. Näivettääkö kierrätys talouttamme? Lyhyt vastaus, ei näivetä. Se on osa talouskasvua ollut iät ja ajat. Tuollainen toiminta johtaa tavallaan siihen, että meidän resursseja käytetään entistä tehokkaammin. Onko tässä jotain ongelmaa, kun mä en ole nyt 1,5 vuoteen juuri yhtään kuluttanut? Ei, en mä näkisi tossakaan mitään ongelmaa. Eli sä kulutat vähemmän ja säästät enemmän. Sen rahan, jonka sä jätät kuluttamatta, niin sitten jos se menee säästöihin, niin se menee sitten tässä kansantalouden kiertokulussa sen muihin käyttötarkoituksiin. Tämän vuoden aikana mä tosiaan säästän aika paljon rahaa ja mä ajetaankin ostaa asunto heti kun vaan on tarpeeksi rahaa säästössä. Mun laskunis on siis kohdat ruoka, asuminen, liikenne ja sitten tää muu kulutus, jossa jokainen euro lasketaan. Ja tää jakautuu siis tavaroihin ja palveluihin. Nyt puhutaan tavaroista. Mulla on mennyt tavaroihin 1,5 vuodessa reilu 300 euroa. Erilaisiin nautintoaineisiin on kulunut tästä suurin osa, joku 200 euroa. Kun nämä ei ole mitkään raittiusuutiset. Sitten on kulunut vähän siivous ja hygienia ja terveystuotteisiin. Sitten on mennyt rahaa kaikkeen tämmöiseen sekalaiseen. Paras ostos tänä vuonna on ehkä ollut tää tokki, joka löytyy kirpparilta 15 euroa. Ja se ei oo semmonen mukka, minkä mä näin takki. Onko se muuttakin? Hyvä pupu, hyvä takki on löytynyt. Mun tavaroiden päästöt tulee olemaan tältä koko vuodelta arviolta noin 150 kiloa, mikä on noin 10 osaa suomalaisten keskiarvosta. Sitten ne muihin ilmastouutisiin. Ydinvoimala Olkiluoto 3 suottaapi käynnistyä viimein ensi vuonna. Ydinvoima on siis vähäpäästöistä energiaa. Olkiluoto 3 suottaapi tuottaa 7% Suomen energian tarpeesta.
Huomenna perjantaina järjestetään kansainvälinen ilmastolakko. Lakkotapahtumia järjestetään 100 maassa yli 1000 paikkakunnalla. Ilmastolakkoilusta saattaa tulla historian suurimpia ympäristöliikkeitä. Todennäköisesti tultiin täysin sekoomaan. Mitä järkeä tuossa on?